No niin, morjesta rakkaat YouTube-katselijat. Tässä tulee nyt ehkä vähän semmoinen surullisempi, huonompi video. Että, no, aloitetaan, lähdetään vaikka siitä, että silloin kun mä olin nuori, niin jostain syystä mä olen aina ajatellut, että jossain vaiheessa mun elämä tulee olemaan, mä tulen sairastumaan syöpään ja todennäköisesti siihen mä lähden kanssa. En tiedä miksi, mutta sitä mä olen aina ajatellut ja pelännyt. En mä oo mitään muita sairauksia kauheasti ole pelannut koskaan. Mutta joo. Tää on semmonen sairaus, niin mä olen nähnyt niin paljon sitä vierestä ja mun mielestä niin kauheet. Tiiäks, jos sä saat vaikka sytäriä tai jotain, niin sä lähdet saman tien. Sä et kauheasti kitu. Mutta se, mä olen nähnyt sitä vierestä. Läheisiä ja kaikkia, ja niin se on semmoinen, mihin mä en ikinä halus joutua, mutta jostain syystä mä olen pelannut aina, että mä oon siihen joutunut. Sitten. Mulla taitaa olla muuten psoriasis, mä en oo, tai mä olen niinku melko varma siitä, että mulla on psoriasis. Mä en ole ikinä käynyt missään lääkärillä sen kanssa, mutta kaikki viittaa siihen, koska päänahka mulla on aina semmonen kuti ja sieltä tulee vähän niinku satais lunta päästä. Sitten kyynärpää. Sieltä on kans semmonen, no, kenellä on psoriasis, siis se tietää miltä se näyttää ja sit se kuti. Ja yksi siihen liittyvä juttu on vielä, että se, että mulla aina on korva, niinku korva sisältä itse asiassa. Ja korva takapuoli, toi lehti, se niinku kutisi ja sit se tuli semmoista niinku vähän niinku, sit kun, no se, koska se kutisi, sit mä yrittäisin niinku raaputtaa sitä ja sit se tuli semmoista nestemäistä jotain juttuja ja tehtäks vähän niinku olisi joku ihottuma tai jotain semmoinen, niin välillä se on parempi ja välillä se on huonompi, niin kesäisin se on yleensä parempi silloin kun paistaa aurinko. Mutta nyt se on talvi, siis se on vähän huonompi. Ja sitten jossain vaiheessa mulla ilmestyi tänne vasempa korvakin samanlainen. Mä ajattelin, tai niinku melko samanlainen. Koska tähän ilmestyi jossain vaiheessa vaan semmonen ryppy. Ja mä rupesin sitä sit niinku hieromaan ja ryppy pois ja sieltä tuli kauheasti verta. Vuota se oikein kunnolla. Niin. Eilen mä putsatin sen, mut joo. Ja se on, mä en muista koska se eka kerta mä niinku huomasin sen, mutta siitä varmasti monta kuukautta, kun tää juttu alkas. Ja alun perin mä ajattelin, että se on joku semmonen, no, samanlainen psoriasis vaan ja vähän pahempi ehkä. Mutta jossain vaiheessa mä rupesin vähän huolistumakin, että kuin se on tommonen, että niinku melko päivittäin vuota, tiiäks, nyt viime aikoina. Ja eilen silloin kun mentiin nukkumaan, niin pesin hampaita ja katsoisin peilissä ja sit katsoisin vähän niinku näin, että tässä oli niinku, tää oli taas vuotanut ja tässä oli semmonen kauhe iso vereklöntti semmonen päällä ja oikein niinku näkyy aika hyvin semmoista, näkyi silloin. Ja rupesi niinku vähän häiritsemään, että niin, tää on niinku huono näköinen jo. Ja ei mitään. Dr. Google tuli avuksi mulle. Niin, ja katsoisin mikä tää mahtaa olla. Ja sit löysin kuvaa ja myös sinne semmonen teksti lisäksi ja kaikki mätsäs niinku täydellisesti, että se on syöpä. Miksu puhtisti tää korva? Tietenkin, niin kun otettiin se ryppy pois sieltä tietenkin rupesi vuotamaan taas, mutta sitten kuivatettiin ja katsottiin ja Miksu otti siitä kuvaa. Ja mun mielestä näyttää ihan samanlaiselta, niin kun, vähän niin kuin kopiona siitä, mitä mä löysin Googlesta. Ja kaikki semmoiset jutut sinne lisäksi liittyvät, niin nekin näytti samalta. Ja meinasin, että eilen jo
pistän sinne, mulla on LähiTapiolassa vakuutus, että saan laittaa sinne joku, tai no, miksi yritti, että jos saisi sinne jotenkin laitettu yhteyden, saata yhteyttä sinne, mutta se oli vissi 23 asti auki, että sinne ei pystynyt enää soittamaan aika netissä chattailemaan sinne, että nyt tänään sitten yritän soittaa ja varata itselle aika lääkärille, että, mutta mä tiedän sitä, että kaikki varmaan ajattelette samaa, että joo, ei kannata katsoa ikinä sitä Google, mutta no, kai te itse tiedätte, että jos jotain vaivaa, niin ensimmäinen heti menet Google katsomaan, mutta tämä niin kuin oli matchas niin, kuin niin hyvin, että kyllä mä siitä melko varma olen, että se taitaa olla joku syöpä. Ja sitten sen jälkeen oli kyllä aikamoinen olo itsellä. Tietenkin on se tähän asti. Että tuli vähän semmonen, no, mieli muuttuisi aika huonoksi. Ja heräsin myös yöllä monta kertaa siihen, tai no, mä en tiedä heräsikö mä siihen, tai silloin kun mä heräsin jotenkin, silloin oli taas mielessä se juttu. Ja totta kai nyt aamulla kun heräsit, niin ei kauheasti tehnyt mieli syötä edes. En mä syönytkään aamupala. Mä olen 100% aamuisin aina syönyt, vaikka jotain syönyt, mutta aina mä olen syönyt. Lukkusin vähän pommikin, koska nukahtin eilen aika myöhään ja yöllä heräsin monta kertaa, niin aamu oli tosi vaikea herätä ja sitten nukkusin hiukan pommi, niin, tai no pommi, heräsin 20 minuuttia myöhemmin kuin piti herätä, mutta ei se, kyllä mä ehtisin tänne töihin nyt, olen täällä työpaikalla, parkkipaikalla itse asiassa tällä hetkellä, että ehtin töihin ihan hyvin, niin. Mutta joo. Kamala. Niin kuin päässä pyöri vaan kaikki semmoiset siihen liittyvät jutut. Muistan, kun joskus työkaverilla oli joku ihon syöppä, niin, tai hän sanoi, että hänellä oli ihosyöppä, näyttäisi mulle käten päällä arpi. Niin hän sanoi silloin, että joo, että se oli kyllä kauhean aika elämästä. Että silloin kun se toteutettiin, että joo, että sulla on nyt toi syöppä, niin hän sanoi, että siihen niin olisi elämä pysähtynyt, joku olisi katkaisimasta pysähtynyt. Ja no, siitä se. Mutta, ja sit kun tuli kaikki hoitot ja leikkaukset ja jutut olivat ohi ja sanottiin vihdoin viimeksi, että joo, että nyt se on lähtenyt, niin silloin olisi niin joku pistänyt katkaisimasta taas elämä päällä. Mitä se sanoisi, yksi vuotta, se olisi niin kuin elämästä poistettu. Et se oli sanoisi, että kauhea. Mä en voi vielä sanoa, että juu, mä tiedän miltä se tuntuu, mutta kyllä se tällä hetkellä ei se kauhean kivalta tuntu. Ei mitään, mä yritän nyt. Kello on kyllä 7, mä en muista nyt tarkka mihin aika se vakuutusjuttu tai sinne. Mihin aika mulla pitää soittaa, muun muassa auki vasta 8, niin katsotaan saatanko ajaa. Sitten mä ilmoittan, että sainko mä ajaa. No niin, nyt yritin soittaa sinne LähiTapiolla terveyshelppi ja itse asiassa ne soitti takaisin mulle, että sinne lähetettiin toi soittopyyntö. Katsotaan saatanko ajaa, toivottavasti jo tänään. Oh, no niin. Soitin itse asiassa aika äkkiä takaisin sieltä LähiTapiolasta. Niin 13.40 tänne Raisio Mehiläisen, Raision tori 1A. Menen sinne näyttämään. Niin. 150 euroa sanoin, että oma vastuu siinä. Meinas, että toi käynti ei maksa 150, mutta jos täytyy tehdä jatkohoitoja, niin sit se ei saattaa mennä yli, niin että tällaiset kannattaa kuitenkin ilmoittaa. Tai pitää aina joku kuitin tallessa. Mutta joo, mä menen sinne lääkärille tänään ja
me jatketaan silloin, niin katsotaan mitä lääkäri sanoo. Pidetään peukkoja. Mutta toisaalta, jos mä menen sinne ja kunnan lääkäri varmasti sanoisi, että joo, että seurata nyt sitä vähän. Niin toivottavasti tämä yksityinen tietää vähän siitä asiasta enempää. Ja toivottavasti ottaa joku koepala siitä, että ei sano vaan, että joo, että ei tässä mitään hätää. Niin mä en tiedä, mä en osaa edes mitä ajatella. Että vähän niin kuin silloin, kun nyt sanoisikin mulle, että joo, että ei tässä ole mitään, niin meillä on kotti, niin se olisi vähän mulle semmoinen, vähän niin kuin helpottaa, mutta toisaalta, että mitäs jos sä silti onkaan? Mä en tiedä. Katsotaan, mitä lääkäri sanoo. No niin, tässä olisi Mehiläinen. Pitääkö peukkoja sitten? No niin, mä lääkärillä käyty ja en tiedä, onko se sitten hyvä tai huono uutinen, niin jotenkin vähän vaikutti huonolta, että ei mitään aloitteita siitä, että menin sinne lääkärille ja sanoisin, että korvas on semmoinen juttu ja vuota tosi usein ja sit sä kyselit, miten kauan sen ollut, niin sanoisin, että mä en nyt tarkka tietä, mutta kyllä se niinku kesällä ainakin oli jo, että kesällä mä rupesin vähän huolistumaan siitä, sen mä muistan, niin se on okei, okay, aika kauan jo. Ihmettelin varmaan, että miksi mä en tullut aikaisemmin. Sitten mä kyselin häneltä, että no, mitä mieltä olet, että saattaisiko se olla sitten syöpä. Ja se ei suora mitä sanonut mulle, että juu, se saattaa olla. Mutta se sanoisi vaan näin, että juu, että meillä nyt täytyy äkkiä pois sulkea se, että se ei olisi syöpä. Eli no, vaikutti vähän siltä. Ei mitään, sitten sanoisin, että joo, että nyt täytyy mahdollisimman äkkiä varata aika korvalääkärillä. Mitäs tää on sitten? Korvan enää kurkkutautien erikoislääkärillä. Ja sanoisin, että varataan semmonen aika sitten, että se leikataan saman tien siinä. Ja sanoisin, että sieltä otetaan sitten toi koepala ja se lähetetään tutkittavaksi, että mitä siellä oli, mutta se leikataan kuitenkin saman tien. Että siinäkin vähän semmoista, no voi vähän päätellä sitten. Mutta joo, hän ei suoraan mulle mitään sanonut. Mä en tiedä, mä uskon jotenkin, että hän ei voi niinku, vähän niinku sanoa oma mielipiteitä siinä, että juu, se mun mielestä näyttää siltä, mutta hän oli asiallinen ja sanoisi vaan, että joo, että meillä täytyy nyt äkkiä poissulkea semmoinen mahdollisuus ja mahdollisimman pian täytyy leikata se ja sitten ottaa koepala siitä ja ei mitään, kävin sitten varamassa tästä tiskiltä se aika vielä ja hän ei itse niinku varannut mulle aika, antoi mulle paperit, kirjoitti sinne, että mahdollisimman pian toivottavasti, tai niinku, vähän niinku toivottavasti tällä viikolla jo, mutta tällä viikolla ei ollut aikoja, niin sitten ne kattoisitkin ensi viikolle aikoja. Ja se oli sitten ensi viikko, keskiviikko. Mennään sitten leikkaamaan mun korva. Ja se on sitten päivä ennen sitä, kun mennään sinne etelämatkalle, Teneriffaan. No, siihen asti sitten on kiva olla. Tai sitten oikeasti ajattelemalla sitä, että sitten on tosi kiva olla myös lomalla. Koska mulla otetaan sieltä koepala, ei ne vastaukset saman tien tule, niin ne tulee sitten varmaan silloin, kun olen tullut lomalta. Tai sitten saa jännittää siihen asti aika hyvin. Mutta ei mitään. Mä lähden nyt takaisin töihin ja palailla on. Me nähdään taas seuraava video parissa. Pistäkää kanava tilaukseen. Kommentoikaa. Tai mä en tiedä mitä siinä on kommentoitava. Ei, älkää sit kommentoikaa. Pistäkää peukkoja ja alapeukkoja mitä vaan haluatte. Ja me nähdään taas seuraava video parissa. Se on moro.